Terve! Mä oon Hyppösen Mikko, F-Securen tutkimusjohtaja. Ja mä oon aina tykännyt teknologiasta. Ja mä oon ollut aina sitä mieltä, että me ei ehkä ymmärretä sitä arvoa, mikä tällä teknologialla, mikä meidän maailmaa muokkaa, on, ennen kuin sitten se teknologia on jo niin vanhentunutta, että sitä ei ole ehkä osattu taltioida samalla tavalla kuin kaikkea muutakin kulttuuria pitäisi taltioida. Ja tää on helppo nähdä, kun katsotaan populaarikulttuuria. Mulla on tässä Vectrex kotivideopelikone vuodelta 82, olisiko 81, 1900-luvun loppupuolelta. Mä oon aina tykännyt keräillä tämmöisiä vanhoja pelikoneita ja nämä itse asiassa on aika hyvin tallella, koska ne on selvästi populaarikulttuuria. Ne on semmoista, johon ihmisillä on tunneside ja moni muistaa näitä vanhoja pelejä kotoaan. Tämä puoli meidän kulttuuriperimästä on kohtuullisen hyvin taltioitu, mikä on hieno asia. Toinen esimerkki on tietoturvapuolen historia. Mä oon ollut F-Securessa töissä 30 vuotta. Muistan hyvin ajan, kun virukset levisi vielä internetin sijaan lerpuilla ja korpuilla. Ja mä oon ollut viime vuosina aktiivinen taltioimassa ja keräämässä talteen vanhojen virusten näytteitä ja muutakin tietoturvakentän esihistoriaa, jotta me ei unohdettaisi kaikkea sitä, mitä 80- ja 90-luvulla tapahtui silloin, kun tämä ongelma lähti liikkeelle. Tämän takia mä oon tehnyt muun muassa vapaaehtoistöitä tuolla Internet Archivessa ja toimittanut sinne tai ylläpitänyt tämmöistä kirjastoa vanhoista viruksista ja haittaohjelman näytteistä, jotta ne voitaisiin taltioida tutkittavaksi myöskin tuleville sukupolville. Mutta sitten kun mennään vaikeammin taltioitaviin osiin meidän teknologiahistoriaa, niin tilanne muuttuu. Ja tämä näkyy oikein hyvin, kun ajatellaan keskuskoneiden tai suurkoneiden historiaa. Se on erittäin tärkeä ala. Se on se, mistä Suomi-teknologia lähti liikkeelle. Mutta se on myöskin semmoinen ala, joka on koskettanut aika harvaa ihmistä ja joka ei ole normaalia kuluttajaa koskettanut oikeastaan millään lailla. Ja tämmöisen teknologian taltioiminen ja säästäminen on vaikeaa, koska me puhutaan siis isoista laitteista. Tämmöinen Vectrex on helppo pistää talteen. Mullakin on 2 tällaista varastossa odottamassa. Se ei vie kauheasti tilaa. Mutta kun otetaan joku vanha IBM-keskuskone tai Crane supertietokone, niin ne viekin jo paljon tilaa. Sitten pitäisi olla autotalli tai varastotila. Se maksaa rahaa, pitää olla osaamista ja kuitenkin tällä kaikella on merkitystä. Suomi on erittäin teknologinen yhteiskunta. Me ollaan aina oltu hyviä teknologiassa. Me ollaan tykätty tehdä asioita tietokoneiden ja tietojärjestelmien ja verkkojen kautta. Se on osa meitä. Ja kaikki tämä on lähtenyt liikkeelle sieltä keskuskoneista ja suurtietokoneista. Suomi meni verkkoon näiden järjestelmien kautta. Mikromikko-järjestelmät aikanaan Nokian tekemänä voidaan suoraan johtaa niitä edeltäviin keskuskonejärjestelmiin. Tämä on semmoinen tärkeä osa meidän tärkeää työtä, joka meidän sukupolven pitää tehdä, koska tulevat sukupolvet eivät sitä enää voi tehdä. Ja sen takia minä tuen Suomen tietokonemuseon toimintaa. Enkä voisi vahvemmin suositella kaikille osallistua tähän järjestelmään tai osallistua tähän organisaatioon joko tukemalla sitä tai levittämällä sanaa. Suomi on teknologinen yhteiskunta. Me olemme ainoa sukupolvi, joka voi tallentaa historiaan tämän tyyppiset asiat. Sen takia meidän pitää tehdä se. Kiitos.